Joo, tässä taas. Joo, tärmäsin netistä ihan mielenkiintoisia artikkeleja. Tosi en tiedä, onko tämä totta, mutta tämä voi olla niin hullua, että tämä on. Kaikkihan tietää, miten Ranskassa ja muualla niin Euroopassa yritetään näitä valeuutisia saada kuriin ja disinformaatiota ja muita vastaavaa. Koostaa ihan hienolta, vai mitä? Niin kuin, että litteen maa ja teoriantekot voi olla kohta hieman tiukilla. Mutta nyt on tullut Ranskassa mielenkiintoinen uutinen, jos tämä nyt pitää paikkansa, että Twitter esti Ranskan sisäministeriön mainoskampanjan. Wow! Eli tämähän on mielenkiintoinen tilanne, että ihan oikeasti, mä en tiedä, pitäisikö nauraa vai oikeasti itkeä vai, kun tämä menee niin äärimmäisyyteen. Siis, se teki lain sellaisen, että kun oma ministeriö ei voi enää levittää uutisia tai mainosta, koska se on lain vastasta. Eli ne on niinku kämmännyt tämän asian ihan täysin. Sen takia mä kannatan sananvapautta. Saadaan nähdä, miten jokainen voi ihan vapaasti puhua, mitä ajattelee, ja sitten nähdään, että pitääkö ne ajatukset, miten hyvin vettä. Eli tää on täysin mennyt niinku ihan niitä omaa nilkkaa ihan käsittämättömästi. Ja jos valeuutisista ja muista tulee rangaistuksia ja muita, tässä olisikin mielenkiintoinen tilanne oikeasti. Kaikki muistaa, mitä kun ne poliitikot lupaa nyt ja se kyltikällä, koulutuksesta ei leikata, eikö Sipilä niin sanonut? Onko hän syyllistynyt valeuutiseen, disinformaatioon ja muihin? Voiko siitä haastaa korvauksen? Suljetaanko pois internetistä se poliitikko? Sen takia, että niin kuin Facebookissahan tietääkseni Halla-aho sanoi, että sen tilia ei päässyt, se kai sulle blokattiin vähäksi aikaa. Mielenkiintoinen tilanne. Katsotaan, että pitää olla tarpeeksi iso, että Facebook ja kaikki muut somepalvelimet ja muut niin ei uskalla sua blokata. Tai ja niin raivopäinen niin kuin kannattaa joukko, joka ajaa sitä asiaa. Mutta tämä on kyllä loistava tilanne, että nyt se disinformaatio ja vihapuheen valeuutiskielto on saanut silleen, että vaalimainoksia ei tule enää netin. Tämä on tässä kyllä minusta loistava. Eli niin kuin sanoin, poliitikkoja, nyt mä en ole nähnyt kansalaisaloitteista, että rikotusta vaalilupauksista pitäisi saada rangaistuksia. Hei, nyt se voi toteutua, koska niillä on nyt, että ne saa elinikäisen somekielon varmaan. Se olisi kyllä aika hauska juttu minusta, jos ne lehittää disinformaatio. Katsotaan, miten tässä nyt käy, jos ne rupeaa tällaista ajamaan läpi. Mä olen ainakin sanottu sen, jos poliitikko lupaa toista eikä tee, mutta eikö se ole disinformaatiota ja valeuutisia levittämään, jos se puhuu jostain. Niin tämä on loistava tilanne saada ne vastuuseen ja muita, kun ne on tehnyt itse tällaiset lait, joilla ne voi sahata omaa jalkansa irti. Eli tämä on kyllä osoitus siitä, millä tavalla tämä nykyinen somesensurointi on menossa. Niin kuin yleensä näitte, jos tämä yleensä sensurointi niin kuin ajatellaan, tämä oli se hyvä tarkoitus, mutta nyt se on täysin karkaa hallinnosta. Ja sitä paitsi, jos jollakin on tarpeeksi kannattaja, se voi, niin kuin, miettikää jos joku ulkomaille, laittaa tarpeeksi, niin kuin, että ei tykätä tämän ajatuksesta ja vertaa, että spämmätään sitä ihan hemmetisti. Joissain tapauksissa, eihän niillä ole välttämättä, onko niillä käännösohjelmia, toimiks ne hyvin, onko niillä tarpeeksi jonkun kielen taiteja, jos jotkut someyhtiöt tuolla, ei ne laittaa automaation sinne. Tekoäly, joka sitten jotain spämmätään tarpeeksi ja ajattelee, okei. Tuli joku raja täyteen, poistetaan sivu kokonaan netistä. Eli tällainen muppivalta tulee nettiin, niin kuin on puhunut. Ja se on aika huono juttu sinänsä kanssa. Eli tämä, niin kuin, tämä, kaiken puolin tämä menee puremaan itseensä jalkaan. Ja nytkin yritet kieltää niin kuin kaikkea, että sivustot pitää poistaa nopeasti. Ja somejätit ne laskee kyllä, niillä on tarkasti algoritmi. Okei. Tästä tulee liian iso maksu. Ei pistetä tohon maahan enää mitään, että, se, että meitä ei enää voi käyttää siellä. Joo, okei. Okay. Sitten kaikilta katoo niin kuin se internetin somepalvelu, se tietty, mikä siinä maasta. Sitähän on jo esiintynyt, että joissakin jotkut valtiot tukkii joidenkin somekommentoijien niin kuin tilejä, ettei niitä näy kussakaan maassa. Aika mielenkiintoista. Mä oon muutamia kattonut, jotka kielletään Irlannissa tai Englannissa tai muita.
Eli tämähän on aika hyvin mennyt. Ja se on aika hauska kyllä itse asiassa. Nyt kielletään sitten, mennään poliitikkoihin. Trumpiakin sanotaan, että kun se sanoo jotain, mutta ne ei voi kieltää sitä. Joten ne laittaa vaan merkille, me emme kannata tätä. Mutta sitten heti kun joku muu sanoo sen, niin ne heittää sen pihalle. Eli tässä on vähän sananvapaus siinä, että joo, että tämä menee ylikansallisen yrityksen käsi. Mutta eikö olekin mukava? Meidän valtio, tai no Ranskan valtio, muunkin valtio ja meidän päättäjät tekee tällaisia lakeja meitä suojellaksi. Ja sinne huomaa itsekin, että eihän tästä tule mitään. Meidätkin laitetaan kieltoa. Eikö hieno järjestelmä, minkä rakennetaan? Mua aina kiinnostanut nämä, miten, kun mä oon lukenut kirjallisuudesta ja elokuvissa, miten dystopia on muodostunut. No, nyt tässä on esimerkki, miten se muodostuu pikkuhiljaa. Te voi, jokainen voi sitten, kun pieniä omia lapsia on, no riippuu mitä lapsen lapsia miten on, niin voitte kertoa, että tällä tavalla me saatiin se dystopia aikaa. Tämän takia me asumme totalitaarisessa valtiossa. Tämän takia sä et voi sanoa mitään kummempaa, tai ja etkä pysty olemaan omia mielipiteitä tai muita. Hyvin menee, hyvin menee. Mutta sinänsä mä pidän kyllä tätä aika hauskaa. Mä odotan kyllä missä vaiheessa, jos tämä juutinen nyt pitää paikassa, että valeuutiset kielletään, niin eihän ministeriö ja muita mainoskampanjaa, niin eihän sitä hyväksytä. Eli pistetään tätä eteenpäin. Poliitikot lupaa jotain, jos se valehteli tai levitti valeuutista ja isossa vastuullisessa on, heitetään se pihalle. Tämä on tosi hyvä. Niin silloin me pakotetaan, että meidän poliitikot pysyy faktoissa. Tähän ei mene millään tavalla pieleen, vai mitä? Tässä kaikki. Jatko.